Nyt mä kuulkaas ajattelin tehdä tämmöisestä hävikistä niin jauhelihapullia ja mä maustan ne tämmöisellä karritahnalla. Sen takia, koska lähikaupassa oli 30% alennuksella 2,20 maksoi tää 300 grammaa naapurin maalaiskanaan jauhelihaa maustamatonta. Otin sen, siinä on tänään viimeinen käyttöpäivä. Ja sitten mulla on avattu purkki tämmöistä Lidlistä ostettua karritahnaa. Niin tälläkään nyt ei oo, mä avasin tän toissapäivänä, mä tein tästäni ruokaa. Mä rakastan tämmöisiä thai-tyyppisistä mausta myös, niin mä ajattelin käyttää tämän. Niin tähän taikinaan niin 1-2 ruokalusikallista tätä ja sitten mä teen vielä siihen semmoisen kastikkeen ja käytetään kookkosmaitoa tähän lihapulliinkin korppujauhon kanssa ja sitten kastiketta, koska mä avaan tämän purkin kerran. Eli semmonen, tää on aika nopea tehdä. Ja tähän tulee myös sitten puolikas sipuli, eli mä oon toisen puolen pilkkonut tähän. Ja tässä karritahnassa, niin tässä on niin paljon makuja, että mä en laita nyt valkosipulin kynttä. Eli tässä on sitruunaruohoa, salottisipulia, valkosipulia, iso galangajuurta, punaista siliä, suolaa, sokeria, koriantin siemeniä, valkopippuria, sitten limetin kuorta, juustokuminaa ja näin päin pois. Se säilyy kuukauden avattuna jääkaapissa. Niin nyt mun on tätä pakko nyt vähän käyttää. Ja mä laitan, tähän sopisi tosi hyvin pankojauho, mutta mä en oo ostanut pankojauhoja, koska mulla on, kun oon tehnyt niitä voileipäkakkuja, niin mulla on täällä niitä, mä oon kuivattanut ne voileipäkakun kuoret. Niitä on täällä. Sitten kun on kuivunut, niin mä oon laittanut niitä tänne pussiin. Ja täällä on erilaisia. Täällä on vähän tummemmasta leivästä ja niin päin pois. Täällä. Niin blenderillä aina vetää sen. Pistän blenderiin aina tietyn määrän ja mulla on tässä nyt korppujauho. Ja mä laitan korppujauhoa siihen. En oo ostanut uutta. Enkä ole ostanut pitkiin aikoihin enää korppujauhoja, vaan mä käytän näitä. Niin, laitetaan korppujauhoja. Mutta jos haluat vähän hiilihydraattista, niin älä laita korppujauhoja ollenkaan. Voit vaikka laittaa jotain juustoa sinne. Se mukavasti kanssa sitoo, mutta mä teen nyt näin. Ja paistan uunissa tällä kertaa, koska mulla on tuolla oottamassa uuniin niin sadonkorjuupiirakka. Kesäkurpitsasta ja vähän porkkana on siinä ja kaikkea. Siitäkin on muuten mulla ohje täällä kanavalla ja siitä on tykätty. Niin mä laitan semmoisen sadonkorjuupiirakan, suolaisen piirakan kanssa uuniin. Niin sen takia mä paistan nyt nämä lihapyöräkät uunissa, kun näissähän ei mene sitten siellä uunissa kuin 15 minuuttia. Semmoista aletaan tekemään. Eli tehdään tämä taikina valmiiksi tässä ja sen annetaan maustua jääkaapissa puoli tuntia. Ennen kuin mä teen niistä pyörököitä. Ja sillä aikaa tosiaan niin mä teen muuta. No niin. Kanan jauheliha on täällä. Siinä on 300 grammaa. Sitten laitetaan tähän tätä kookkosmaitoa. Kannattaa aina vähän ravistaa tätä purkkia. Se on tämmöstä. Ja sekoitetaan. Se ei mennyt ihan tuolla mun ravistuksellakaan nyt näköjään sekaisin, niin kannattaa sekoittaa se tällainen.
Ja jos et tykkää kookosmaidosta, niin voit laittaa tähän kermaa esimerkiksi. Mutta kun mä ajattelin, että kun mä haluan tehdä semmoisen kastikkeen tähän, kun mulla on karritahnaa ja mä syödään tätä sitten riisin kanssa, niin tää sopii oikein loistavasti tähän. Eli lisätään tänne, mä jaoin tän, että tuolla on tommonen tila tuolla, niin mä laitan sinne korppujauhoja, puoli desiä. Tässä on puolen desin mitta. Korppujauhoja, puoli desiä meni sinne. Ja sitten laitetaan desi tätä kookkosmaitoa. Näin. Sitä meni sinne desi. Sekoitetaan. Ja annetaan sen siellä vähän aikaa turvota. Sitten laitetaan tätä karritahnaa. Tässä on ruokalusikallinen. Mietin, että laitanko. Mä laitan 1,5 ruokalusikallista tai karritahnaa tähän, koska sitä tulee siihen kastikkeeseenkin. Noin. Sinne tuli se. Sitten tulee kananmuna. Nämä on ihan hyviä juuri ostettuja kananmunia, niin 1 kananmuna tänne. Mä laitan sen tuohon kananjauhelihan päälle. Sitten sinne tulee tää puolikas sipuli ihan raakana. Näin. Se meni sinne. Ja pikkusen mä laitan sinne suolaa. Tämmönen 1/4 teelusikallinen. Sitähän ei voi enää maistella, jollet sä tee jotain maistelu kakkaraista, mutta mä en tee. Näin. Tässä on tässä karritahnassa niin paljon mausteita, että ei tarvii. Sitten katsotaan. Näin hyvin se turpos jo siellä ja sitten sekoitellaan. Ja väri muuttuu punaiseksi. Missä se oli? Tuossa. Annetaan ton olla tossa. Näin. Ja nyt laitetaan tähän päälle sitten niin huppu. Mulla on näitä Easy Cover, tämmöisiä huppuja, mitä mä tykkään käyttää, niin tämmönen laitetaan tähän päälle. Ja mä laitan tän jääkaappiin. Puolen tunnin päästä aletaan sitten tekemään pullia. Kanapyörykeitä pelleille. Laitetaan tämä nyt jääkaappiin. No niin, mulla on nyt tällä hetkellä niin uunissa toi sadonkorjuupiirakka. Siinä on porkkanaa ja kesäkurpitsaa, tähteitä jääkaapista. Mä laitan tähän vaikka liitän semmoisen kuvan, mutta mulla on myös ohje siitä. Mä oon vuosi sitten muistaakseni tehnyt semmoisen videon tänne kanavalla, niin se on ihan mielettömän hyvä piirakka, suolainen piirakka. Niin
tein tähteistä ja kun nyt on toi kesäkurpitsa-aika. Niin, mulla on nyt ollut tää puoli tuntia tuolla jääkaapissa tämä kananjauhelihapyörykkä taikina. Se on tässä. Ja yleensä mä aina pyörittelen mä käytän noita kertakäyttökäsineitä, mutta mulla nyt on päässyt ne loppumaan. Mulla on puhtaat kädet, niin mä laitan tähän, mulla on tämmöistä oliiviöljyä tässä, niin mä vähän pyörittelen käsin oliiviöljyä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen, tää on uunipelti, mutta tää on tämmönen pizzauunipelti ja käytän vanhaa leivinpaperia täällä pohjalla, niin se on helppo. No sit mulla on tässä tämmönen jäätelölusikka vai mikä tää on, mutta kun tässä on tää, tällä irtoaa hyvin, niin. Tää on muutenkin, niin tää taikina on vähän tämmönen pehmeä taikina, niin senkin takia niin mä helpotan vähän omaa elämääni, niin mä teen nää tossa uunipellillä, eli tällainen uunissa paistan, koska näistä tulee jotenkin paljon helpommin saa kuin paistinpannulla tästä kananjauhelihasta. Pistän sitten toi pullo. Tämähän likaantuu tää pullon reunus tässä näin, kun mä sitä joudun käsittelemään, mutta mä pesen sen sitten. Viimeistä viedään. 12 tämmöstä mukavan kokoista pyörykkää sain tästä kananjauhelihasta, jossa oli 300 grammaa kananjauhelihaa. Ja kyllä tää kannattaa kyllä tehdä tällä uunipellillä, koska tää on aika tämmöstä niin löysää tää taikina. Ja mä en halua näihin laittaa enempää korppujauhoja ja enkä halua näitä leivittää. Näin. 12 kananjauhelihapyörykkää tuli siitä. Mä pesäsen vähän käsiä. No niin, tässä on 12 kappaletta karritahnalla maustettuja kananjauhelihapyöryköitä. 12 kappaletta tuli. Ihana tuoksu muuten täällä. Tulee myös tuolta uunista, kun mä otan ihan just pois ton piirakan sieltä. Sen sadonkorjuupiirakan ja mä laitan tän ihan kohta uuniin. 200 astetta. 15 minuuttia 20 minuuttia. Katsotaan sitten. No niin, sinne meni uunin toiseksi alimmaiselle tasolle. Uuni on 200 asteessa ja annetaan olla siellä semmoinen 15 minuuttia. Tai vähän enemmän. Kyllä ne siinä ajassa aika hyvin kypsyvät. No niin, nyt on ollut 18 minuuttia täällä uunissa nämä pyörykät ja kyllä ne on kypsiä. Todella ihanan näköisiä. Ja näähän kypsyy vielä sen jälkeen, kun nämä otetaan uunista pois, kun nämä vetäytyy. Ja sitten kun mä teen sen kastikkeen, niin mä laitan nämä pyörykät sinne kastikkeeseen. Ja tällä kertaa mä muuten teen tällän, koska mä teen tämän sadonkorjuupiirakan, niin me syödään sitä tänään illalliseksi tai iltapalaksi. Ja nämä pyörykät, nyt mä laitan jääkaappiin, nämä on paistettu, kun nämä on tästä hävikki jauhelihasta, kun oli tänään viimeinen valmistuspäivä siinä. Niin huomenna mä sitten teen sen kastikkeen ja isken nämä sitten siihen kastikkeeseen ja keitän riisiä. Ja syödään sitten lounaana näitä kananjauhelihapyöryköitä.
Ja nämä tässä vielä tosiaan, niin nehän kypsyy, kun nämä vetäytyy, että ei kannata liian kauaa paistaa. Nämä on aivan ihania. Mukava tommonen oranssi, kiva punertava väri näissä. Aivan ihania. Ai että. Nämä saa nyt tässä jäähtyä ja sitten mä laitan ne jääkaappiin ja mä teen huomenna sitten sen kastikkeen ja voin laittaa tehdä siitäkin teille sitten videon. No niin. Nytten aletaan tekemään kastiketta. Ja hyödynnetään siihen toi loppu kokkosmaito, mitä jäi. Siihenhän meni vaan desin tuohon jauheliha taikinaisen kanapyörköihin siis vaan meni. Ja sitten tosiaan laitetaan tätä karritahnaa sinne. Aloitetaan siitä, että pistetään pannulle vähän öljyä ja laitetaan sinne sitten sipulia ja paprikaa ensin. Noin. Tämmöstä oliiviöljyä. Sitten tässä on se puolikas sipuli, mikä jäi. Toisen puolen laitoin siihen kanapyöröketten taikinaan ja tässä nyt on sitten toinen puolikas. Tuo ei haittaa, tuo saa mennä tonne. Ei ole vielä ihan kuuma. Sitten lisätään sinne. Mulla on tässä 2 keltaista ja punaista suippupaprikaa, niin puolikkaat molemmista. Eli semmonen 10 sentin pätkä suippupaprikaa. Tulee vähän kastikkeeseen, mutta mukavaa aasialaistyylistä rakennetta. Ja sitten laitetaan tähän tää karritahna, niin kannattaa laittaa tässä vaiheessa, niin mä laitan 2 ruokalusikallista, että se niinku kuumenee ja tulee hyviä makuja siitä. Ihana tuoksu. Eli muutaman minuutin tässä pyöritellään tätä karritahnaa näin sipulin ja paprikoiden kanssa. Ja sitten mulla on tässä tää kokkosmaito. Tää nyt on ollut tässä samassa purkissa yön yli, että en siirtänyt sitä mihinkään muoviastiaan, mutta yleensähän ne kannattaisi laittaa, ei säilyttää tämmöisessä, niin mä lisään tämän sinne. Ja pistän hieman tänne vettä. Puhistettiin se. Noin. Noi vihreät on persiljaa, kun mä tuossa samalla leikkuulaudalla vähän leikkasin myös persiljaa.
Korianteriahan kävisi tosi hyvin, mutta mulle ei semmoista ole. Ja mä en tykkää siitä, siis sillain niin kuin ostaa sitä korianteria yrttinä. Mä en ole oppinut siitä tykkäämään. Kommentoi, tykkäätkö sinä? Musta siinä oikeasti on semmoinen astianpesuaineen maku. Annetaan tämä tässä nyt vähän aikaa kuplia ja sitten laitetaan sinne nämä jauhelihapyörykät, jotka oli karritahnalla maustettuja. Ja mä oon siis nää eilen tehnyt. Ja nää on ollut täällä paketissa yön yli jääkaapissa. Niin laitetaan ne sitten lämpenemään tonne kastikkeeseen. Ja kun mä isken nää tänne kastikkeeseen, niin mä keitän sillä aikaa riisit, niin ne kerkee siinä sitten lämmitä. Ja nyt mä laitan tänne nämä lihapullat. Tää on tosi nopea. Mä en muuten maista tätä ollenkaan. Maistetaanpas. Semmonen meinas käydä, etten maistanut ollenkaan tätä. Suolaa pitää laittaa, muuta ei tarvi. Puolteen lusikallista merisuolaa. Itse asiassa voisin laittaa kyllä vähän pippuriakin. Laitetaan sinne pikkusen pippuria. Ja nyt jos tykkäät semmoista oikein tulisesta, niin tähän voisi laittaa chiliä. Mutta tää on nyt niin hyvän makuinen tämmönen, että mä tiedän, että tätä syö tytärkin. Se ei tykkää liian tulisesta, mutta tämmönen just sopiva, ihana aasialaistyylinen vivahde tässä, niin aivan varmasti tykkää. Joo, kyllä toi suola, sillä on niin suuri merkitys. Nyt on sopivasti. Sitten lisätään loput sinne. Mä voin halkaista tässä näin yhden tämmöisen pullan. Näkyykö? Ihanaa. Ja tää oli yhden söin tästä satsesta kyllä jo, oli pakko eilen maistaa. Siellä on nyt 10 lihapullaa. Kananpyörykkää. No niin, kuulkaas, nyt on kehuttava. Kyllä tuli oikein hyvää tästä ruuasta. Keitin riisiä tuohon kylkeen ja jos haluaa vähän tehdä hienomman annoksen, niin sen riisinhän voi laittaa tuollain kuppiin ja kumota lautaselle. Siis tästä tuli oikein hyvää makusta. Ei ole ollenkaan liian tulista, vaan aivan mahtavat maut oli kyllä tässä. Suosittelen kyllä tekemään. Erittäin ruokasa, hyvä ruoka. Kyllä kanan jauhelihasta saa hyviä ruokia. Mullahan on myös se toinenkin kanapyöryköistä oleva ohje mun kanavalla, niin mä voin linkittää sen tähän loppuun. Peukuta, jos tykkäsit videosta. Kommentoi. Hypettääkin saa. Ja tilaathan kanavani, jos et ole vielä tilannut. Kiitos kun katsoit. Heippa!